Täytyy pestä kyllä hampaat, että Salla tykkää. Se suvasi siinä, niin oi. Kyllä. Sit oikealta, joo. Kyllä. Ottakaa hampaa. Nyt voisi syödä vähän vettä, kyllä. Tänään ei ihan tää harjaaminen suju. Mitäs tää tämmönen aine oikein onkaan? Mä en oikein tiedä mitä nää tehdään. No niin, ja sitten otetaan vähän. Nyt kyllä Salla tykkää, No niin. joo. Hiukset on hyvin. Korva Korvat täytyy kyllä pestä. Varmuuden vuoksi. Aa. No niin. Se ei oo kyllä korvaa enää tossa. Siellä, niin joo. Tules nyt rasva. Nyt tuli iso. Sieltä tuli iso vaikka, joo. Ja rasvaa tai siloposket. Antti tykkää. Tuoksuu hyvältä. No niin, missä se puuteri on? Siitä hiukset Nyt vielä, laitetaan joo. vähän hiuksia. Kyllä, nyt mä oon kyllä komea. Joo. Tää on tää uusi. Joo, mä luin Iltalehden sivulta, että tää auttaa ihohuokossa. Tää on uusi tapa avata tää purkki. Joo. Tää on tämmönen vähän kellertävä sävy, että... Laitais vielä toi kravaatti tosta. Ai, laitetaan sieltä eka jotain muut, joo. No niin, oisko huulipunaa vielä? Toi ei kyllä mun harja, joo. Ei nyt aukee millään. No niin, Mitäs aukee. tää tämmönen mömmö on? Aukee. Nyt. Oikein kunnolla sitä kyllä, joo, levitetään kaikki. Ei se aukee millään. Joo, tuoksuu tosi hyvin. Laitas se kravaatti siitä. Siinä vasemmalla, joo, siitä. Niin. No niin, ehkä mä otan jotain muuta, kun toi ei nyt aukee. Mä en oo ihan varma vielä, että miten tää tehdään. Mä en oo Oi. opetellut paljon. Taas vähän rasvoja. Nää rasvat on niin kivoja. Ei tää millään aukee. Malan olen kyllä valmis nyt treffejä varten, että... Ai mä harjaan vielä hampaita. Voisin pikkuhiljaa alkaa... En harjaakaan. Ai vitsi kun rapsuttaa. Missä on huulipunaa? Joo, oi. Ai. Joo, sit laitetaan kajaalia. Ai vitsi, tuntuu hyvä. Joo. Kaino on kyllä tosi hikinen nyt. Joo. Mut ei millään niinku... Mun kädet on ihan rasvassa. Joo, eiköhän mennä nyt. Joo. Ai ei. Missäs mun huulipuna on? Nyt Huulipuna, onpa mä siellä. kömpelö tänään. Siellä on huulipuna. Nyt ne kyllä kaikki levissiin. Sitten oikein pusuhuulet. Kaikki Joo, Onkohan nyt pusuhuulet? joo. Mä oon kyllä valmis nyt. Mä taidan kyllä olla valmis. Mä oon niin nätti tänään. Nyt silmään valuu jotain mömmöä kyllä. Oh, Joo, siinä niin. niin kaunis. Tykkää. Toivottavasti Anttikin tykkää. Oi vitsi, kun se on kaunis kyllä. Moi, moi. Moi. Moi, hyvä. Mitäs Tästä kuuluu? oliko tää teidän ruokanne? Oikein. Oi, Kiitos. näyttää niin hyvältä. Kiitos. Nyt, Ja Ah, joo. vuosikerta limonaadi. Oi. tää suolakurkku on niin hyvää. Kyllä. Oh. Mä tykkään tästä... Nyt sitä jogurttia. Joo, mä tykkään tästä lusinoista ja leikkäreistä yhdessä kanssa. Joo. Ai vitsi kun on hyvä makusta. Otaks sä?
Joo. Joo. Asukku auki. Joo, mä oon ollut tosi kömpelö tänään. Kaikki vanupyykotkin leviti. Mäkin tomaatti. Ei hyvä. Kyrppukulta. No kalloin. Se on tosi hyvää. Mitä hakukkaa? Tosi hyvä. Ai mittakaa suut kannaltoma. On hyvä. Ai ai. Ai ai ai. Oletko sä heittänyt muualla? Mitä sä heittelit mua? Sä heitit mua aikaa. Tähän nyt muu aikaa. Hei, nyt kuule. Mies viinaa siinä. Nyt minä Hyvä mies. Lopeta. Älä... Leikit on pihalla. Ne ei muutenkaan ollut hyviä. Hei. Nyt kuule. Niin. Hei, mä oon ihan jogurtissa. Oh, no nyt voi. Älä nyt ala huutaa mulle. Hei, nyt. Typerä nainen. Hei, typerä mies. Mä koitin takaa kuolla mun. Ole nyt jo hiljaa. Musta tuntuu, että Mä oon tästä... itse. Älä piiletä siellä nainen. Mä syön loppuun ja sit mä lähden tästä sulle tuu mitään. Meidän suhde oli tässä. Ei, meillä ei ollut mitään suhdetta ikinä. Annakka sen Anna sen vuosikertaa limonaa, niin mä vien sen kotiin. Ei oo mitään limonadia. Anna sen limonaa, mä näen sen. Se on siinä oikealla. Se on sitä niin. Mä en anna sitä. Anna sen limonaa minulle. Ei. Minä annan sen limonaa, kyllä. Sinne meni meidän vuosikerta. On tosi pahoillane. No, eiköhän tää nyt ollut tässä. Sä maksat laskun. Sä maksat. Mulla ei ole rahaa mukana. Kettuu. Typerä mies. Älä yhtään olla läpivä. Hei, mies nyt. Maksa laskun. Älä yritä. Yhtään ei kyllä lepy tuollaisesta. Hei, älä se koskettele. Tuo jotain... Et koske muhun. Tuo jotain... Et koske muhun. Et koske. Et koske. Missä ne on? Ei mitään. Ne on piilossa. Nyt kyllä jukurit levisi tohon tarjottimelle. Ota sitten Niin, kenenkään vika? Kenen vika? Otetaan se jukulitti siitä vielä. Noniin. Kaikki pitää... Hei, nyt. Se... Hei, älä roiskuu. Mä halusin syödä sen. Noniin. Siinä, syö. Minä syön. Siinä, mä jogurttia miehelle niin. Älä työnnä sormia, kun ei ole No houkkuja. niin, hyvä. No niin, eiköhän tää ollut nyt tässä. Joo, eiköhän mennä. Joo. Kiitos.